Okei. Nyt se tulee! Se on siinä! Tätä ennen vielä todella nopea maininta tämän videon kaupallisesta yhteistyökumppanista apu.fi. Jos olet 7-15-vuotias lapsi, niin mä haluan, että just sä tiedät paikasta nimeltä ApuChat. ApuChat on nimittäin paikka, minne sä voit mennä hyvin pienellä kynnyksellä juttelemaan kaikista sun huolista ja murheista ja ongelmista luotettavasti ja anonyymisti koulutetun aikuisen kanssa. Esimerkiksi jos sua kiusataan, tai sua ahdistaa, tai pelottaa, koet turvattomuuden tunnetta ja haluat jutella siitä jonkun kanssa, niin ApuChat on paikka. Pistä viestiä ja apua löytyy. Chatti löytyy osoitteesta apu.fi ja se on avoinna joka päivä kello 9-22. Kiitos, että kuuntelit. Tervetuloa Zipadedalandian, mun valtakuntaani. Jälleen aloitetaan yksi uusi kaunis päivä Minecraftissa. Ja viime jaksossa mehän saatiin haalittua itsellemme nuijapäitä. Joten nuijippa päähän sitä tykkäysnappia. Jättilaakkana. Viime jakson nuijapäät on tämän jakson sammakoita. Ainakin toivottavasti. Mä en tiedä yhtään, miten kauan niissä kestää, että ne kasvaa sammakoiksi, mutta mä ajattelin tähän niin kuin lähilammelle laittaa nämä nuijapäät kasvamaan, koska näillä on kotoisa ympäristö täällä. Löytyy lumpeenlehtiä, löytyy kissa. Laitetaan oikeastaan nämä kaikki nuijapäät tonne. Mä saan näitä 4 kappaletta. Syökö nuijapäät mitään? Ei, jou! Ne yrittää hukuttaa tätä kissa. Ylös! Ylös sieltä. Kissamurhaajat. Tää ootte niinku pure evil. Mitenkä teidän päihin nuijaa se, että niinku kissat on pyhiä olentoja? Kohdellakaa kissoja hyvin. Niin hyvin kuin minä. Paitsi nyt mä muistan, että mä oon tuonne Creeper Farmiin lukinut muutama kissa. When life gives you cats, you make Creeper Farms. Ja sitäkään mä en miettinyt loppuun asti, että pysyykö ne sammakot tässä lammella. Kun mä laitan ne tänne, onko tää nyt niiden kotilampi? Toivottavasti. Koska ne sammakot pystyy hyppäämään yhteensä 8 blokkia ylöspäin. Joten mikään niinku aitauskaan ei niitä niinku pidä tuolla. Itse asiassa mä voisin sittenkin ottaa vielä 2 nuijapäätä mukaan. Tulepa sinä siitä. Yeah. You are the chosen one. Sinä olet valittu. Koska näitä sammakoita on 3 eri väriä. Ja jokainen niistä 3 eri väristä sammakosta kasvaa eri biomilla. Yksi niistä sammakoista pitää kasvattaa niinku lumibiomilla. Sen mä tiedän. Joten te 2 voitte jäädä tänne. Voisinko mä oikeastaan nimetä noin 2? Nuijapäät. Jokainen eläin kuitenkin tarvitsee nimen. Joten yhden tulevan sammakon nimeksi voisi tulla esim. Ruben. Ja sit toinen voisi olla vaikka... Hänen nimekseen tulee... Joo. Hyvä nimi. Tunnen itseni hyvin luovaksi tänään. Ei juu. Ruben. Yes. Näin mä voin kiintyä teihin enemmän. Te olitte ennen vaan nuijapäitä. Nyt te omistatte palasen mun sydämestä. Ja sinäkin. Koska susta tulee isona tubettaja. Suoma tarvii sitten kaikkiin pikkukuviin. What? Se on aina yllättynyt nähdessään, mut... Tää on aika parhaimpia nimiä, mitä mä oon koskaan antanut. Ja ette tuomitse mua. Mä oon hyvä nimeämään näitä. Jos niinku Elon Musk pystyy nimeämään lapsensa sillä, että se kuulostaa melkein koordinaateilta, niin miksei minäkin voisi nimetä niinku oman nuijapääni? Joku kysyy, että miten se nimi lausutaan, niin se on vaan... Joten tervetuloa maailmaan, Ruben, ja tervetuloa. Ja pidä sä sit huoli niistä, okei? Okay. Sä voit oikeastaan mennä tuonne ylös. Come here, come here. Yes, oo siinä. Sä voit vahtia niitä vähän ylempää, vähän yläilmoista. Mene siihen. Siinä on hyvä spotti. Ne ei nimittäin voi murhata sua sillä väli. Ne ei yritä hukuttaa sua. Näyttys, vanha kuoma. Let's go. Mitä kuuluu? Ota piivi. Syö yhdessä. I know. Meillä ei ollut vähän aikaa tämmösiä illallisia yhdessä. Mä ajattelin, että tänään me lähdetään jälleen tekemään lisää edistysaskeleita. Tai yritetään lähteä tekemään. Näitä maanalaisia edistysaskeleita olisi hyvä päästä tekemään. Elikkä löytää skulkkia, tappaa hirviö, hiiviskellä. Sekä löytää viimeinen biomi. Mä uskon, että kaikki ne saatais tehtyä, jos me löydettäis vaan skulkkia. Ja sitten kun tänne on tullut kokonaan uusi edistysaskele. Yhdistyköön voimamme. Hanki kaikki sammakkovalot tavaraluetteloosi. Tänne on tullut kokonaan uusia valoblokkeja. Ja niitäkin on 3 eri väriä, niin kuin on sammakoitakin. Ja näitä saa hommattua vaan siten, että syöttää sammakolle pienen magmakuutio. Eli meidän otettava nämä kurnuttavat ystävät mukaan Netheriin. Mutta teillä on tärkeä rooli. Mitä sä siihen sanot? Ai mitä? Ai sä oot yllättynyt.
Kelpaako teille livat? Se meni. Joo. Näitä pystyy syöttää livapalloilla. Yes. Okei. Kuinka monta sulle menee? Ruben, pois eestä. Pois eestä, Ruben. Näitä menee todella paljon. Ja mistä mä teille limaa lisää löydän? Suolta. Totta kai. Mä tarvin vielä ruokaa mukaan ennen kuin me lähdetään minnekään seikkailulle. Sieltä. Ai että. Tää on oikeesti edelleen mun lempirakennelmia, tää automaattinen ruokafarmi. Tää on niin satisfying, kun nää ruuat täällä menee. Aivan valmista ruokaa. Suoraan tuubista. Nyt mulla on safkaa. Mä ajattelin, että lähdetään Netherin kautta sinne uuteen portaaliin, mistä... Jou! Nyt se on jo kasvanut. Onks se... Äläkä sit oikeesti lähde minnekään. Mä tarviin sua täällä. Oi hyvänen aika. Mun on haettava lieka. Mä en tuu muuten löytämään tota sammakkoa enää koskaan. Kaksi liekaa, ne on pakko totani laittaa kiinni sinne lamme viereen. Sinä justi, tänne näin, et lähde minnekään karkuun. Pistetään teidät vaikka tohon kiinni. Mikä on sun mielipide tosta liekasta? Aa! Ja näitä ei tarvi siis samaan aikaan edes pitää niinku liekassa. Okei. Eli mun ei tarvi siis oikeastaan kasvattaa kaikkia eri sammakoita, mun tarvii vaan löytää ne. Mut mä haluaisin löytää näitä sammakkovalojakin. Mitä jos me lähdetään Netheriin? Mitä jos me lähdetään? Mitä mieltä oot? Tää on sun suuri päivä. Okei. Ne huolettomat päivät nuijepäänä, ne on ohi. Nyt on aika kantaa vastuuta. Aika tehdä duunia. Aika ottaa iso askel elämässä eteenpäin. Come on. Zamago. Mene Zamago. Enää on edes. Mun on pakko ottaa toi pois. Noni. Sinne meni. Onneksi tää sammakko pysyy hyvin mukana. Tsekatkaa. Tää loikkii kuin mikäkin. Tuukko nää tänne? Tuukko nää? Joo, sieltä saapuu. Ja katkaa, se on lentävä sammakko. Varovasti sinä sitten... Tiputus. Oh no. Mulla on paha kutina tästä, mihin tää on menossa. Ei! Miten se... Nuoli meni vaan läpi siitä. Hän on ihan järkyttynyt. Joo, pompitaan karkuun. Pompitaan vaan. Ei! Joo! Siinä on! Sinä! Pois! Siinä on magmakuutio. Let's go! Eli jos mä niinku... Mä teen näistä pienempiä. Näin. Nyt ne on kaikki pieniä. Anna mennä! Come on! Nähän tekee vähän damakea, mutta mun täytyy... Syön niitä! Yes! Anna palaa! Yeah! Let's go! Syö ne kaikki. Anna mulle niitä paloja. Ei, vähän tää on siistiä. Vähän tää on nättiä. Anna mennä. Bon appetit! Se on koko menu siinä tarjolla. Thank you! Ja nää on niitä uusia valoja. Nää on muuten hienon näköisiäkin. Nättiä. Hei, kiitos näistä. Arvostan. Eli tällainen niinku perussammakko, tämmönen, mikä tää on, tämmönen ruskea sammakko, niin näiltä saa kellertäviä valoja. Nyt sä pääset takas sun kotilammelle. Mä pääsen yli tosta, miten se kipittää menemään. Avataan toi luukku, niin se pääsee tästä läpi. Ja sinne. Yes. Aika hyvin. Yhdestä magmakuutiosta mä sain 13 valoa. Not bad. Ja täältähän saa takaisin siihen. Mitenkäs niin Ruben? Ruben? What? Ai se on tuo... Okei. Sä oot siellä jo. Tuu tänne Ruben. Sinäkin. Älä karkaa. Olkaa siinä. Olkaa molemmat täällä. Toimiko nää myös veden alla? Jos toimii... Awesome. Jätetään yksin. Se valaisee niiden lampeen. Ja tää on se ainoa tapa, miten näitä valoja voi saada. Mä tykkään. Nää on hienoja. Mutta nyt sit me lähdetään. Jos me löydetään uutta aluetta, skulkkialuetta, mahdollisesti jopa muinainen kaupunki, sehän olisi niinku lottovoitto. Älä tule, että älä... Otetaan suusta. Älä tu... Tää portaali, minkä mä tein, että mä löysin sitä suota. Se suo on jossain tuolla päin, mutta nyt lähdetään niinku tutkimaan maan alla. Tsekataan tää kylää samalla, mitä täällä on. Hello. Onko Vardenia näkynyt? Onko? Kling. Menkää nukkumaan sitten.
Mä en tiedä, minkä takia mä kerään joka kylästä nämä kellot. Ehkä siksi, että näitä löytyy vaan täältä. Mä oon niinku Minecraftin himohamstraaja. Big hole! Mä etin iso reikä. Löyty! Ei kauaa menny. Mennään tänne. How low can you go? Mikä tää on tää creeper-mesta? Okei. Okay. I'm out. Hetkinen. Tässä on... Jep. Ametistia. Wow. Hemmetti, täällä on paljon mobeja. Enough! Joo, täältä löytyy tämmönen. Mutta tääkään nyt ei ollut semmonen, mitä mä niinku lähdin etsimään. Ehkä mä voin näitä kristalleja kuitenkin ottaa täältä. Mikä ettei. Tuo ei oo valmis. Tuo ei oo valmis. Tuolla on. Mikä korkeus? Miinus 51. Meillä on nyt aika lailla niinku pohjalla, mutta ei täällä oo mitään. Tää oli niin kutsuvan näköinen luola. Ai että. Tää on veherimpiä luolia, mitä mä oon nähny. Nää on tippukivi ja laskeivi niinku yhdessä. Selvä! Antakaa tänne kaikki. Kaikki tänne. Everything to me. Thank you, thank you. Tänne, tänne. Kiitos, kiitos. Mennään alas. Toivottavasti täällä olisi paljon muutakin. Vähän köynnöksiä, koska näitä mä haluan mukaan. Ei ihan oikeasti. Täällä niinku... Mä helposti missaan, ellei mulla olisi näitä hämäränään taikajuomia. Tsekatkaa nyt. Mä näen kaiken. Oispa tää hämäränään voima mieluummin joku niinku enchantti. Johonkin kypärää. Tiedättekö? Yökiikarit sinne kypärässä. Ah! Nää on kyllä edes vinttiöitä. Hemmetin hepulikohtaukset noilla zombeilla. Tää on kyllä isoin laskev, mitä mä oon löytänyt. Mut harmi, että tää ei oo se, mitä mun tarvii etsiä. Niinku mihin nää räjähtelee? Mihin nää creeperit räjähtelee? Nää on itse tuhosia. Tai niinku onhan ne muutenkin, mut siis... Sineni! Tuimaa vaan. Oispa täällä jotain. Mikä timantti esiintymä? Jou! Tehäs pikku ilmatasku tuohon, mutta siis hetkinen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 timantin esiintymä. Höh? Ne on varmaan lisännyt timanttiesiintymien määrää, koska 11... Ai, tässä on lisää. Tässä on 3, 4. Okei. Okay. Timanttiahan löytää älyttömästi nykytään. Kattokaa. What? Ilmatasku. Appi, keuhko täysi. Ja sit mennään taas. Siinä oli varmaan yksi, mutta täällä on lisää. Siinäkin varmaan yksi. Ei. Ei. More. More. Oh yes. Kyllä paras tapa timanttien etsimiseen varmasti on tämmönen niinku luolien tutkiminen. Ei enää perusmainaamisella ei pitkälle päästä. Aaaa, ja sinne meni hämäränään taikajuoma. Mä haluan niitä jatkuvasti nykiä naamaani. Mulla on piilevä hämäränään ongelma. Pikku riippuvuus. Laitetaanpi löydökset tuonne. Kato! Tilasinko kotien ruoan? Kiitos. Kuinka monta kilpikonnaa tarvitaan mihin? Mikä homma teillä on täällä? Mä helpotan teidän elämää. Olkaa hyvä. Ettekö te osaa jakaa oikein vettä? Tiedättekö, että tässä on isompi lampi vieressä? Tää on niiden kotilampi. Tämän sijasta, okei, okay, okei. Okay. Kaikki kuitenkin tyylillään. Mä oon käynyt täällä jo. Tuo oli misklik. Mä en tiedä, että veden alla voi lentää raketilla. Jep. Veden alla voi lentää raketilla. Wow. Miten tota ei tiennyt? Mikä toi oli? Voiko toi ääni tarkoittaa, että täällä lähellä voisi olla? Nää on ihan uusia ääniä. Mitä hemmetti? Täällä taas. Jep. Lisää ametistia. Ei ole se, mitä mä etsin. Nyt kuuluu nimittäin hyvin uusia mystisiä ääniä, niin mä haluan niitä vähän tutkia. Pitääkö mun täältä oikeastaan lähteä vaan niinku alaspäin? Mä oon kuitenkin vasta korkeudessa 19.
Noni. Okei. Lupaavaa. Voisko olla? Timanttia? Aina. No mineshafti ääniä. Mutta ei niitä muutamia ääniä en mä koskaan kuullut. En koskaan. Mä tarvin täällä kyllä soihtuja. Tsekatkaa. Mä löysin tästä tämmösen rautasuonen. Kattokaa miten paljon rautaa yhdessä paikassa. Mitä tästä saa rautaa? Jos tää koko suonen tavallaan ottaa pois. Tässä on aivan älyttömästi. Miettiä, että jos aloittais Minecraftin. Ja sit lähtee mainaamaan. Löytää tämmösen suonen. Kaikki rautakamat on taattu. Kun sen lisäksi täällä on näitäkin tämmösiä. Rautakuutioita. Raakarautakuutioita. Mä sain siis... Vajaa 3 stäkkiä. Yhdestä suonesta. Plus sitten toi raakarautakuutio. Eli toisessa noin 3 stäkkiä. Täällä on niin pimiää. Ei täällä näe. Okei, mistä mä pääsen ylös? Tuolta! Let's go! Jotkut on kuitenkin sanonut, että tää on tavallaan Minecraftin pelottavin päivitys. Että on semmonen painajainen. No joo, kieltämättä tää on painajainen etsiä sitä hemmetin skulkkia. Oh, vedenalainen tippukiviluola. Täällä olisi kiva, jos täällä olisi vähän jotain muutakin. Mulla on pari näitä potioneita enää. Näitä olisi pitänyt ottaa enemmän. Mutta kun en mä koskaan saa varautua pitkille matkoille. Mä oon aina tämmösiä. Tsekatkaa. What? Jemonen dibbukiviluola. Please, pääsekö täältä jostain vielä? Vielä vähän syvemmälle. Joo, joo. Okei. Okei. Timanttia. Kelpaa sekin. Okei. Let's go. Nyt mä löysin sitä. Nyt me mennään, tyypit. Nyt me mennään. Wait. Löysinkö mä muinaisen kaupungin? Ensimmäinen Skulk-esiintymä, mikä mä löysin, niin se on muinainen kaupunki. Wow. Toi on älytön. Hetkinen. No täällä on tämmönen niinku spawnerikin. Joo, menee sinä muualle. Teitä on nähty. Teitä on nähty. Jotain musiikki leviä. Oh. Hyi. Mä ootan. Noita arkkuja. Sole poka homma eikä mikään. Kato tuota, niin lennetään tuonne vaan. Yes. Yes. Okei. Nyt hiljaa. Turpa kiinni. Mun piti siis tappaa olento Skulk-katalysaattorin lähellä ja hiiviskellä Skulk-sensori ohi. Tää oli se viimeinen biomi myöskin, mikä piti löytää. Missä on Skulk-sensori? Tossa on sensori. Jos mä hiivin sen ohi. Come on. Let's go. Se on tehty. Ja sitten tossa on semmonen blokki. Niinku ton lähellä mun pitäisi tappaa jokin olento, mutta kun eihän täällä ole mitään. Hello! Oh my god. Siis täällä on alttarit ja kaikki. Täällä on skeletonin päitä. Oikeesti. Anna tänne. Ette kuule sit yhtään mitään. Okei, höyhenäkevyt. Nopea hiipiminen. Mitä nää on nää tavarat? Nopea hiipiminen 2. Let's go. Ametistisirpaleita, lumottuja pulloja. Mä vien kaiken. Paitsi ehkä timanttipöksyjä. Tsekatkaa tonne. Tuolla tommonen... Mikä toi se on? Oh no. Tossa on noita. Ja siellä on arkku. Eihän tonne nyt voi mennä. Lepakko! Mene vittaa sabotoita koko hommako. Noniin. Nyt täällä on pimeätäkin vielä. Mitä tuolla on? Mä en uskalla kulkea täällä. Mä en tiedä, miksi mä oon jähmettynyt paikoille. Mä en vaan pysty. Mä en pysty, jalat toimikaan. Okei. Mä en tiedä, miten täällä pitäisi kulkea, koska mä en voi laittaa blokkia. Mä en voi avata arkkuja. Mä en voi... Nää. Tää lepakko oikeesti. Älä viitti. Nyt me tehdään niin, me kohdataan se hemmetin mobi. Mulla on plääni ja se on tää. Tässä on hyvä spotti. Tehdään näin. Jep. Mennään korkealle. Ei se pääse korkealle. Me kohdataan tää. Niinku tää kuuluu kohdat. Ilman hämäränää potionia. Okei. Okay. Nyt se tulee!
Se on siinä. Haloo. Oh! Se haistavat. Let me eat. Mitä se tekee? Se kuuli, kun mä söin. Anna mun syödä! Oh, shut up. Sun aika on koittanut. Oh! Mitä? Mitä se noin teki? Mitä se noin teki? Mitä se noin teki? Mitä? Fine. Nyt tänne. Tää hämärnää taikajuoma. Nyt se tänne. Miks mä heitin sen? Te ootte ihan hiljaa. Te ootte ihan hiljaa. Shut up! Onko tää sillä, että niinku villan päällä pystyy kulkemaan tekemättä ääniä? Kuuleeko nää? Villan päällä pystyy kulkemaan. Oh yes! Näin reagoi noi sensorit. Mut mikä tää on? Ja mitä noi blokit on? Voinko mä please mennä tonne arkulle? Sillä lailla, et mua ei kuulu. Kato, timantti. Thank you! Tossa kas luuranko pää. Thank you! Oh, mikä kaiku sirpale? Mitä nää on? Musiikkilevyn palane? Mikä kompassi? What? Siinä on skulkkiblokkia. Okei. Okay. Mä oon valmis. Tsekatkaa tää. Eikä noin... Näin pidä ääntä. Pitääpäs. Mä heitän vielä rintapanssarin päälle. Yes. Sieltä se tulee jostain. Mä en tiedä mistä. Mut mulla on täällä nyt alusta. Siellä se on. Tuu tänne. 3 nuolta, 4. Okei, nyt. Nyt tää menee pelottavaksi. Mä en näe sitä. Ja mua kuumottaa mennä lähemmäs. Mua kuumottaa erittäin paljon mennä lähemmäs. Oikeesti, mitä mä teen tän? Silloin niinku kaukoisku, en mä oottanut sitä ollenkaan. Ah, hemmetin long range. Jep. Just tätä. Mitä mä teen? Mitä mä teen? Mitä mä teen? Mulla on loppuu hämäränä ja taikajuoma. Mä en ala taistelee ilman tätä. Kaikusirpaleita. Skulkkia. Nopea hiipiminen. Kompassi. Elpymisen taikajuoma. Ei! Joo, pidetään vähän matalaa profiilia. Hemmetti. Se tietää missä mä oon. Se tietää missä mä oon. Se tietää missä mä oon. Tää on ihan ass. Onpa vaikee peui. Mä en oikeesti tiedä mitä tässä uskaltaa tehdä. Mä en varautunut tähän. Mä en ottanut kultaisia omenoita. Mä en ottanut mitään muuta potioneita mukaan. Tää on aivan hirveä. Nää pitää ottaa aivan uusi lähestymistapa. Aivan uusi. Nyt unohdetaan kaikki, mitä me ollaan aikaisemmin tehty. Sehän ei pääse tänne. Sehän ei pääse tänne. Se on 3 korkea. Mä teen tänne käytävän päätyihin tämmöset niinku pakopaikat. Mä pääsen tavallaan vähän karkuun sen logrange-iskua. Tätä me yritetään nyt. Käydään houkuttelee se, tuodaan se tähän. Ei se pääse tästä läpi. Ala tulla. Nyt se tulee. Nyt se tulee! Sieltä se tulee. Okei, joo. Me mennään tänne. Me mennään tänne. Joo, sieltä se tulee. Ha? Come on! Come on! Tää ei oo reilu.
tai reilu, tai reilu, tai reilu, tai reilu, tai reilu. Tai reilu. Mä en näe mitään, mä lennän täällä. Niitä on kaksi! What? Mä en vaan pysty. Mä en vaan pysty. Miten? Miten toi pitää tappaa? Miten?